Hei, mikä toi on? Mikä? Mikä tää on? Wow, olisiko jonkun beissi Hei, teille? otetaan invis. Otetaan. Onko sulla Otetaan. invispotteja? Okei. Niin heitä ne. No niin, joo mennään. Kauaksi aikaa sä sait? 6 min. Joo. Joo, okei. Mäkin liikun kyllä. Okei. Se liikkuu. No. Niin, okei. No mitä hajua siitä? Siitä on niin Oota. Mä tarkistan lisää oikeesti kääröjä. Pitää mennä ryöstää joku. No. Ja ketä te ootte? Tää on röstö! Mitä te oottelitte tulla, kun te tulitte? Mitä te oottelitte? Au! Sitä, että Toja ja Poppa. Nyt sattu, nyt kirpas. Älä huoli. Wow. Au. Hei, sä päästä toista tyyppiä. Mä haluun Krisua. Koska se nyt on Spear vastaan Spear. Ai sä haluut Kenen? mua niinku. Joo. Ai pers. Ootappa hetki. Tuolta lisää roketteja. Tässä voi käydä hyvin. Tai sit tässä voi käydä tosi huonosti. Koska Spear vastaan Spear. Okei. Joo, mä en jaksa enää tää tyyppiä vastaan tavaruuna, mutta... Mitä? Wow. Joo, nyt menee kyllä huonosti. Hei, nyt te. Mä pyydän volksin tänne, jos sä nyt alat. Joo. Haluatko sä pyydän volksin? Oota. Ei! Tuu tänne. Poppa. Tuu faittaa. Okei, mä lähden messaan, Keiko. Haluatko sä lähet? Hei, Siitä vaan. Hei, sinä et koske meidän... Jos se oikeesti asettaa tänne vettä, niin... Vettä, tuu 1v1. Tuu tänne 1v1. Tänne kauemmas. ei täällä on molemmat täällä bosses. Okei, mä aloitan teille tekee. Pelkästään vetskuu. Tarkoitatko? Ei ulos! Mä voin käyttää pelkkää, mä lupaan, tuu tänne. Tuu tänne faittaa. Tähän, tänne. Minne? Tuu tänne faittaa. Tässä on. Tässä. Okei. Jos Tuu tänään faittaa. käy siinä. Okei, mä käytän sitä. No yksi on tossa, kun se ei silloin loppu toteemit, niin se on nyt tossa kun... Hei, missä sä oot? Missä? Mä tapaan sut, jos sä tuu. Se on full invis. Laita armor takaas. Mä tapaan sut muuten. Joo, ei mulla oo kearia tapella. Älä mene! Onko ne menkää sinne sitten ite? Mitä? Okei, joo, rauhoitu, ei mulla ei oo enempää toteamia. Mä en mieluiten. Älä mene sinne! Ei oo mitään. Joo, ehkä se Ei. pikku källi oli räjähtänyt, koska Ei, tää miina oli Venä. Rauhoitu. Se miina, Nikke, se miina räjähti. Okei. Mitä? Mulla on vielä se yksi juttu vielä. Ei. Käytät mä sitä. Okei, mä pysyn paikoillani. Sinne, kulmaan. Little bro. Tänne kulmaan. Tonne. Okei, noniin. Hei, tää yksi on täällä loukus. Okei, tapaa se vaikka siellä. Hei,
Haluatko sä kuolla? En halua. Säästä mun henki, please. Minäkin sä droppaat sun spearin. Okei, tos. Ja sä annat tälle sun kaverille, että luovutaan. Sitten sä droppaat sun elyt. Elyt. Ne hävis. Mä droppasin. Haluatko sä kuolla? En kun mä oon oikeesti dropannut. 5 sekkaa aikaa. Okei, sori. Oota mä otan ees. Tos. Niin kuuntele. Siinä. Ota se meille. Kun mä näkisin silloin. Mitä sulla on? Ei mulle ees oo mitään sillä. Miakka. Siitä sä. Miekka. Mä en käytä miekkaa, mä käytän aksea. Se oli se oli vaan normitikku. Hei, nyt jätetään tähän, jos sä kosket noihin kuolet. Sori. Siis sano sun kaverille. Tos. Itse asiassa heitä sun kaikki kamat. Ei joo, mä... Vetsku kannattaa vaan ehkä luovuttaa, koska... Kannattaa luovuttaa, että mä tapaan sun kaveri. Hei, minne se lähti? Lähtäkö ne? Laitapa noi armorit takaisin. Laita kengät. Kengät. Minne se lähti? Kengät päältä. Tai jotta elää. Noniin, sit mennään sinne. Minne? Siinä. Minne? Siinä. Takaisin tänne. Joo. Ja sit jos Vetsku, jos sä et nyt lopeta, mä tapan tän sun teammatein tästä. Niin, kannattais nyt lopettaa. Tässä on sun päätös. Ei sillä varmaan Kristus, sano ite sun teammateille, haluatko sä kuolla vai ei? Vetsku, please, lopeta. Mä vaan hoitelen tää nyt. Okei, tos mun kaikki loput tavarat kannattaa ottaa, niin jos mä otan. Mä teen muuten elbow-chakin meille. Noin. Ok. Ja mä kysyn vaan, että... Ei taas tää paska. No niin. Tää Hitto. No tää vaan mun... Toi... Tossa on vielä muuta Pearle ja Windcharge. Joo, mä heitän nää kamat. Joo, ei mulla muuta. Sitten nää kengät. Älä niitä kenkiä heitä, ne pidä No en päällä. mä niitä heitäkään. No niin, nyt tuut ylös. Ylös. Ok. Kannattais sanoa tälle sun kaverille, että lopettais, koska... Tulepa ylös. Okei, mä tuun ylös. Ei, mä jään tänne loukkuun. Mitä mun lakaa? Sitten... Mennään, milloin sun ilmis loppuu? Kohta. Tuu. Hei, mä tipun, ei. Nyt se loppuu. Noniin, nyt! Mennään. Mun sydämet lagaa. Mulla on niin pitkä matkas. Lagaa Hei, teidän Krisu, sydämet nyt mulle. ota ne kengät pois, heitä ne tonne heitä. Salapu. Mulla on niin iso Hei, Vesku! Mulla on tässä nyt hostuppa tänne. Mulla on tää itse Krisu ihan tässä vieressä. Ilman armoreita. Hei, toi skeletoni Mä ampuu vaan mua. hoitelen. Tänne. Tonne. Toi skeletoni pahoinpitelee mua. Missä se on? En mä tiedä. Hei, Vesku, jos et nyt lopeta, mä tappaan Krisu. Mä tapaan sitä jo. Mulla on se tässä kuopassa. Alanko mä öljymasseja sitä nyt? Mä vaan laitoin siihen eeseen. Joo, nyt on siellä. Niin vaan tää on nyt tässä kuopassa, että jos et nyt lopeta, mä tapaan sen. Ei tarvi. Hei, saanko mä kirjoittaa päiväkirja niin nopea? Anna sille päivät. Jes. Ja siitä ei tuu kuluu. Jes, ihana kuulla, että mä saan sen tää kirjoittaa päiväkirja. Eiku. Oh! Hei, kannattais lopettaa. Niin. Tää hittaa nyt vaan enemmän damoakin, niin sen takia mä käytän tätä. Mä en oo tässä hyvää, mutta... Joo. En oo yhtään melkein hyvää tässä.
kuoppa. No niin. Mikä reikä tässä? Ne tuli viime faiteista, BTV. Joo, hei mä laitan EC mun päiväkirjan nopea. En mä muuta. En mä vaan tuu katsomaan, että näytät sen mulle, anna se mulle tämän tapaa. Se oli toivoa. Se oli toivoa. Mä näkisin sen vihreä. Mä näkisin sen vihreä. Se oli toivoa. Anna se mä tapaan sen, se oli vihreä. Mä näkin, mä tapaan, okei mä tapaan sut. Äijä, ne oli enderpearleja. Okei, tossa. Hei, kun nikkatään nyt tulee. Mä sain siltä yhden sulkeen. Hei. Ota siltä kai, mä tsekkaan sen nyt. Joo, tsekkaan, mä tapan tää. Tai siis heti... Noniin, mä maalaan. Hei, Krisu ei oo täällä enää. No, Äijä. tape. Krisu ei oo täällä. Luovutaan. Hetkonen. Krisu. Sori. Sori. Tulet nyt takaisin tänne. Minne? Tänne. Eikö niin sä oot mafia piste... Joo, tänne. Eikö niin tällä serulla? Jos sä kuolet, sori. Okei. Rauhoitu. Tänne takas omaan kuoppaan. Yes. Siinä niin. Mä tarvin Hei! Mä vaan laitoin ihan paljon. Uusi kuoppa. Ei tarvitse tehdä uutta kuoppaa. Tänne tulee. Hitto kun näillä on nää miljoona totemia. Siis mähän en oo tehnyt mitään. Pitäis näitä muuta. Antarus. Ja annat se sulkeni mulle sitten mulle. Voit muuten. Au! Joo, ei hätä. Ei hätiä. Se yrittää väännätä sut ekana. Tyhjä base. Sä tarvitsit ois nyt kyllä hyvä sulle, jos laittais ois rein tulis. Voi! Taas. Hei! Tää pölli ja luutit! Täällä on kamaa, Krisu sai kamaa. Missä sä oot? Hei, kamat! No täällä! Ei auta! Et auta sitä tai mä päännään. Okei. On mulla. Vetsku. Siihen. Lopeta. Että on! Okei. Rauhoitu. Hei. Mä oon valmis lopettamaan. Sä menet nyt kuoppaan. Droppaat sun kamat. Sä menet! Yes, kuoppa. Tänne droppaat kamat. Tonne droppaat kamat. Okei. Mä tapaan, okei. Okei, rauhoitu. Ihan kaikki. Chill. Paitsi Mistä sun nyt? housut. Eiku kypärä ja... Ota kypärä. Okei, mä otan kypärä. Mut eiks kengät ois vähän paremmat? Mikä? Eiks kengät ois vähän paremmat? Ei no. No mitäs gearia sulla oli? Aika surkeet.
Surkeata roskaa. Siinä. Oho. Ei se just otit ne kaikki. Sori. Nikke hoitele se. Sori, mä tein vahingosta. Me tonne. Ai! Mulla on pearni. Ei vittu. Toi speari näyttää kivaa. Joo, ei se sinne ei oo mitään ihmeellistä. Mun jokaiseen kittiin vaan, jos sattuu kuulumaan speari. Joo. Siinä oli kaikki. Se ei tarvi sinne mennä. Mä menen hoitelemaan tuota. Ei mitään, se on perää. Joo. Hei Vetsu, kannattaisiko lopettaa? Niin kannattaisiko lopettaa? Ei mulla enää mitään nää äijät elykrojaa. Hei, Ei mulla älä. ole elyroja. Jopa pane se maassa. Mulla on vaan tää tässä. Lopeta. No niin, Okei. kuuntele mua. Kuuntele mua. Nyt tuu tänne. Ei tää halunnutkaan lopettaa. Kuuntele tänne. Siis tuu tänne. Antakaa ruokaa. Ei oikeesti, mulla on golden apple. Huima paat. Sä tiedät mitä sä teet. No okei, joo. Kaikki tiedän. tonne. Okei, joo. Mä pöllin ton. Sit ton. Varo, Sitten, no ton anto toi yksi talteen. Nikke kannattaa varoa. Ei se. Reesu toteaa. No niin, nyt mä lähdetään. Anna sille, tee Lopeta se, lopeta. Lopeta. Ok. Eli kaikki pitää se. Et sä ota siitä mitään. Sä et ota siitä. Kehari! Mä tappaan. Tänne, puhua tsekkiin. Myyrä tekee Toi on sulle niin bullshit. vittu tyhmä. Myyrä tekee sulle bullshit. Lähe. Olen Myyrä. HP! No niin, tee. Ota Tsekki tossa. tulee. No niin. Tsekki, nyt tuu tänne. No niin. Onks sulla kai? Hei, sun pitäis sanoa loput. Anna ne boltsit tolle. Vetsu. Hei, antakaa ne boltit. No on tossa kato. Missä? Vetsu, tuu tsekkiin. Oot, mä voin antaa ne boltit. Joo. Oi mä kuolen! Älä yritä karata, sä tiedät mitä siitä käy. Mennään En mä kotiin. yritäkään. Otapa Tossa. Anna. Siinä on loput. Mä varsinkin kuolen. Otapa nyt tänne nuo vuotit. Heitä se toteemi mulle, mä tarvin se. Ehkä. Ei mulla oo no tossa on vintsarkea. Läski. Offhandis on. No joo, tossa enempää ei tavaroita. Sulla pitäis olla ne kaikki nyt. Pistäpä ne tonne. Joo, taas se kattuu. Joo. Joo, ja sitten on tullut vielä yksi asia. Ai siis että... Tää on se kattu. Hei, anna ne takas, heitä ne takas. Mä tappaan, okei. Jee! Okei. Tee bowchecki uudestaan. Taas. Joo, kun se otti tavaraa. Et ot... Joo, kuuntele mua. Ota... Hei, sä otat ne. No en mä ottanut mitään. Mä en ottanut mitään. Ei, Otin. Tai no okei, mä otin noin. Ota toi toteemi. Mun pitää yli kerran tsekkaa sarto. Mikä? Toi toteemi tosta. Ottiks sä se? En mä, Mä heitin- ei kun joo sain. Ei Mun baselle. Ai seurataan nyt ja minä pöllin niitten kaamaat. äijä, niillä on elytrat. Meillä ei. Ai joo, äijä, hävitäänkö ees? Niillä on elytrat. Notche joku... Ota tosta. Ei paksi. Äijä, tää oli luutattu setti jo. Ei kun mä ite itse luuttasin. No mutta täällä on armorit, niin se on. Joo. Paitsi mulla ei oo miekka. Miten droppas? Äijää.
Varo vähän. Ai niin, hei, mulla on muuten... Mä saan muuten tämmösen. Vetskuu, No? tiedätkö, onks niillä toista kämppää? On. Söpö. Oi kebab-hirviö syöjä. Joo, ne tulee takaisin, hei. Noni. Riittää, rauhoitu. Miksi te räjäytitte meidän talon? Koska te ette tarvii taloa. Let's go! Sä lähet. Let's go! Joo. Eiku, ai niin. Eihän meillä oo kotia. Tuu, minä piilun. Oota. Hyvä. Tuu vittu tänne. Hei, rauhoitutas nyt sitten. Apua! Hetki sä käytit raketteja. Mä tulin äsken ulos vaan tästä. Te poppas. Mä käytän spearia. Jos mä käytän roketteja, niin mä käytän sitä spearissa. Tälleen kato. Mä just blokkasin tän PR-catchin. Oi, pres. Hei, kuka sä olit? Jatketaan. Okei. Ei, vetsku. Onks sulla pärli? Näette? On! Okei. On! Perla pois vaan äkkiä. Ei, ne lähtee. Hei. Perla. Mennään korjaamaan meidän base. Mennään. Onks mun pärli? Yes. Vetsku. Sä oot siinä. Hyvä. Oota. Onks sulla invisi? Potioni. Äijä. No joo, mä saan sen. Joo. Ok. Lähetään hei. Ootas hetki. Vetää siinä. Kiitos. Tuolta vähän raketteja ja... Onks sul... Hei, voitko droppas? Please. Droppas se sulkkeri. Mikä? Ei se on mulla. No ei sillä väliä. Joo, lähetään. Baseille. Niin. Eikö se ollut jossain tuolla päin? Base. Joo. Joo,